Moi, täällä on Reino Holopainen Gym99:ltä ja tässä simppeli vinkki, jolla saat tavallisesta etunojapunneruksesta hieman haastavamman. Eli otetaan käsien alle joku korotus. Tässä voi käyttää punneruskahvoja, mutta ihan mitkä tahansa palikat, vaikka steppilaudan palat tuossa käsien alla toimii. Ja itse oikeastaan tykkään jopa enemmän näistä palikoista, etenkin kun asettelee kädet tuolleen, että sormet tulee tuolta reunan yli, niin tämä tuntuu olevan ranteille semmoinen miellyttävämpi asento. Ja tämän lisäksi ehkä myös jalkojenkin alle koroke, niin tällä tavalla saadaan tuosta liikeradasta hieman pidempi. Pääset laskeutumaan syvemmälle tuolla alhaalla. Ja etenkin aloittelijapisteessä tämä on monelle tosi haastava liike. Ja ihan kokenutkin treenaaja voi tätä hyödyntää sillä tavalla, että tämä ei ole treenin semmoinen pääliike, vaan semmoinen loppuviimeistelyliike voi olla, että oot tehnyt alkuun vaikka penkkipunnerusta, sit siellä saattaa olla vaikka pekdekki rintalihaksille ja sitten tämä. Niin sillä tavalla ajoitettuna tämä toimii tosi hyvin. Ja tässä punneruksessahan tulee semmoista yleiskehon hallintaa myös, että tämä ei ole pelkästään rintalihasliike tai ojentajaliike, vaan joutuu hieman koko kroppaa hallitsemaan, niin tulee semmoista toiminnallisuuttakin tässä, jonka vuoksi ei kannata kokeneenkaan treenaajan näitä punneruksia unohtaa, vaan kannattaa testata tätä vinkkiä.